Moi! Esko tässä Fillari-kesä-blogista. Aika usein kysytään, miten mä kuvaan esimerkiksi tällaiset videot, kuten tämä Bianchi Cup Arolampi tai tässä näkyvä viime tiistain Bianchi Cup Luukki Espoosta. Millaiset kamerat ja asetukset ja editoinnit on käytössä? Ja tämä video on nyt osa 2, eli kuvaus ja editointi. Osassa 1 oli puhetta mun setupista, eli millaisilla kameroilla mä kuvaan, miten ne on fillarissa kiinni ja mitä pitää suunnitella etukäteen asetusten osalta. Ja tuolla videolla mä lupasin, että mä kuvaan vielä sitten samana päivänä sen iltakisan, josta on tää kuvamateriaali ja tämä ajodata. Eli kyseessä on Bianchi Cup Luukki ja klikkaa tuota linkkiä, jos haluat katsoa sen videon ensin. Tässä on pieni satelliittikuva screenshot ja tuo keltainen katkoviiva on lähtö kautta maaliviiva. Ja lähtösuoran jälkeen käännettiin vasemmalle ja siitä sitten 1, 2 tai 3 kierrosta myötäpäivään ajaen sarjasta riippuen. Pyörässä oli kiinni 2 GoProta. Hero 7 Black eteenpäin ja Hero 5 Session taakse. Mä laitoin ennen kisan alkua kännykkäni Gorillapod-jalustalle tuohon lähtömaaliviivan viereen tallentamaan startin ja maaliin tulon. Ja lisäksi mulla oli ensimmäisessä risteyksessä 2 action-kameraa, eli vanha ISO Extreme ja GoPro Hero 5 Session. Ajatuksena oli, että ISO kuvaa ajajien tulon näiden 2 tienlaitakameran viereen ja GoPro sitten jatkaa siitä, sen kuva jatkaa ajajien menosuuntaan. Mutta kun en ollut käyttänyt ISO-kameraa pitkään aikaan, niin mä vähän töpeksin sen käynnistämisen kanssa, niin ettei se tallentanut mitään. Ja sitten, kuten kuvasta näkyy, niin tämä GoPro oli asetettu ojanpientareille ilman jalustaa ja se oli turhan alhaalla. Niin, että et sen kuva olisi tuonut oikeastaan, ei tuonut mitään lisäarvoa ilman tuota ISO-kuvaa, joten en sitten loppuvideossa käyttää. Mutta ei se haittaa. Videolle oli kuitenkin tarjolla MP4:sta 3 kamerasta ja se toimi oikein hyvin näin. Pyörässä ajotietokoneena mulla on Garmin S520 ja tämä ajodata on siis sen GPX-tiedostosta. Ihan ensin pitää tehdä yhtenäinen ajovideo eli leikata kuvamateriaali. Ajodatan liittäminen tulee vasta valmiiseen videoon. Tietokoneena mulla on MacBook Pro ja näille Apple-vehkeille on ilmainen ja helppokäyttöinen editointisofta iMovie. Se on riittävän monipuolinen esimerkiksi juuri tämän videon tekemiseen. Koska mä halusin videokuvan päälle ajodatan, niin eri kameroiden kuvien yhdistelemisessä pitää olla todella huolellinen, että taimaus pysyy, eli pienet otokset ovat keskenään täsmälleen oikein mittaisia ja oikeissa kohdissa. Kun sitten mä olin leikannut ja liimannut videon iMovilla, tarkastin vielä videolla tietyistä kohdista aikaleimat ja vertasin niitä Garmin dataan Stravassa. Aluksi piti metsästää, missä oli tullut heittoa, koska aikaleimat oli alussa samat, mutta lopussa 13 sekuntia eri kohdissa. Ja sitten metsästyksen jälkeen löytyihän se niin, että yksi klippi oli hiukan ylipitkä. Ajodatan yhdistämiseksi videoon ei ole olemassa mitään erityisen hyvää softaa. Garmin Virb Edit on kuitenkin ihan kelvollinen. Sillä pystyy liittämään minkä tahansa pyörätietokoneen antaman datan mihin tahansa videoon. Ja sen voi ladata Macille tai PClle. Myös tuo videon editointi käy päinsä Virb Editillä, mutta se käyttöliittymä ei ole hirveän intuitiivinen ja onneksi mulle riittää, että mä tuon ajodatan ja ajoitan sen oikein videon mukaisesti tuolla Virb Editissä. Tässä kuvassa mä olen tuonut videon jo Garmin Virb Editiin ja valitsen vasemmalta toimintovalikosta G-Matrix. Painikkeella tuo G-Matrix haetaan GPX-data suoraan Garminin mittarista, joka on liitetty tietokoneeseen. Ja painikkeella G-Matrix-synkronointi asetetaan video ja ajodata synkkaan kohdilleen, kuten tässä kuvassa.
Useimmiten varsinkin kisojen osalta on varsin helppoa löytää tietty kohta, vaikka jyrkkä mutka sekä videolta että ajodatan kartalta. Sen jälkeen valitaan joko valmis datanäkymäsetti tuohon videokuvan päälle, tai asetellaan itse halutut datat ja niitä näyttävät mittarit ruudulle. Tässä mä olen laittanut suoritusdatan alariville ja reittiä tai matkaa kuvaavan datan tuohon oikeaan reunaan. Lopuksi sitten tuolta oikeasta yläkulmasta valitaan toiminto vie, eli renderoidaan siitä varsinainen MP4-videotiedosto, ja se sitten kyllä kestää. Että videorenderointi vielä se sujuu siedettävässä ajassa, mutta tunnin kisan ajodatan, eli noilla päällä olevien leireiden renderointi, kestääkin sitten tosi kauan. Mä pudotin 60 freimiä sekunnissa kuvaaman videon tässä vaiheessa 30 freimiin, koska mä tiesin sen nopeuttavan Virb Editin renderointia huomattavasti. Ja silti tähän vaiheeseen meni yli 8 tuntia, vaikkei tää MacBook Pro vuodelta 2015 ihan huonoimmasta päästä olekaan. Lopuksi kovalevyn kulmalla jököttävä tiedosto YouTubeen, josta se on helppo jakaa kisakansalle ja kanssakisailijalle. Kiva kun katsoit ja kiitokset ja jätä kommentti tuohon videon alle. Moi!